Taarilta tänään vuosipaketti ja neljännen kvartaalin numerot. Raportti operatiivisesti ainakin meidän silmään oli pitkälti jo odotuksien mukainen, vaikka analyytikko-odotuksista taidettiinkin jäädä näiden sijoitustuotteen takia. Mutta miten sä itse näet tämän neljännen kvartaalin, miten tämä teillä sujuu? No se oli kyllä hyvin kiireinen kvartaali ja se on jännä, että jos katsoo niin kuin mitä siellä konepelin alla tapahtuu, niin siellä edistetään koko ajan näitä sijoituksia, mitä meillä on, mitkä on niin kuin tosi tärkeitä. Ja sitten ulospäin näkyy nämä ehkä sitten realisoituneet sijoitustuotot tai jos me luovutaan jostain fundista, niin näkyy sitten nämä tuottosidonnaiset palkkiot. Mutta meillä on paljon sellaisia aiheita, mitä me edistetään, niin jos niin kuin miettii, että ne on kuitenkin sit sitä tulevaisuutta, niin niissä mun mielestä tapahtuu just niitä oikeita asioita eteenpäin. Itse tulokseen pitää olla tyytyväinen, siellähän tuli näitä sijoitustuottoja, eli 2023 niin oli pitkälti niin kuin meillä taas sijoitustuottojen vuosi, kun 2022 oli tuottosidonnaisten palkkion vuosi. Se itse bisneshän on kehittynyt niin, että jatkuvat tuotot kasvaa koko ajan. Se nähdään siitä meidän jatkuvien tuottojen kasvusta ja se tietysti on osittain tämän SolarWind 3 johdosta. Ja sitten taas Garantiassa, niin viime vuosi oli ensimmäinen tämmöinen IFRS 17 vuosi, ja kaikki meni oikein nätisti, ja sitten viimeisellä neljänneksellä tuli joitain tämmöisiä tappiollisia sopimuksia, jotka kirjattiin alas, niin ne vaikutti sitten siihen tulokseen. Mutta se on pitkäjänteistä bisnestä, niin näitä voi niinku odottaa, että joinain neljänneksellä tulee tosiaan tämmöisiä. Mutta oikein tyytyväinen. Sitten jos mitä neljännen kvartaalilla tapahtui, niin varmaan se isoin kohokohta oli, että teitte toisen sulkemisen tähän SolarWind 3 rahastoon. Siinä ainakin tiedotteen perusteella niin vaikuttaa, että kumppani Aktian myynti vetää edelleen oikeinkin hyvin ja se on siinä pääpaino on siellä Aktian myynnissä. Niin mitäs nämä teidän oma myynti, mikä keskittyy tänne isompiin instituutioon kansainvälisiin sijoittajiin, niin miten te olette edistynyt siellä ja miltä siellä näyttää? Kuitenkin voisin kuvitella, että se painopiste varainhankinnassa asteittain nyt alkaa siirtymään sille puolelle. Joo, ilman muuta se on siellä. Ja siellähän niin kuin se näkyvyys menee sitä kautta, että ketkä on ja kuinka moni on tekemässä tämmöistä syvää luotaavaa due diligencea, että se näkymä tulee tavallaan sitä kautta, mutta Aktia on myynyt todella hyvin ja varsinkin jos ottaa huomioon, että viime vuosi oli haastava tämän niin kuin varankeruun kannalta kaikissa pääomarahastoissa ja se näkyy niin kuin globaalisti. Ehkä tämä vuosi voisi olla vähän valonpilkahdus, toivon mukaan siellä on semmoista patoumaa, joka nyt sitten sijoitetaan, niin sitten kun korot rauhoittuu, niin varsinkin tämmöisessä todella pitkän duraation tai pitkän sijoitushorisontin omaavan pääoman, niin siinä se korkokomponentti on kuitenkin merkittävä. Mutta joo, eli fokus on näissä kansainvälisissä sijoittajissa ja siellä me myydään sekä itse ja sitten meillä on tämmöisiä niin sanottuja placement agentteja, eli niitä meillä on sitten oikeastaan ympäri maailmaa ja sitten tiimi, eli sinne järjestetään näitä tilaisuuksia, tiimi menee sitten ja tapaa ja sitten tavallaan se lähtee se prosessi käyntiin ja me tiedetään nyt suunnilleen, että ketkä siellä on niin kuin seuraavassa DD:ssä ja sitten me tietysti toivotaan, että ne muut, jotka on tavattu, konvertoituisi, mutta se jää nähtäväksi ja meillä on tietysti toiveet korkealla, että onnistumme siinä. Te olette nyt vuoden verran myynyt tätä rahastoa, te olette jo selvästi yli puolen välin tämän teidän 700 miljoonan tavoitteen suhteen, niin kuin sanoit, niin aika hankalassa markkinassa on jouduttu keräämään pääomia, niin ootko nyt luottavaisempi kuin esimerkiksi vuosi sitten sen 700 miljoonan tavoitteen suhteen, kun ollaan kuitenkin jo selvästi yli puolen matkan kroovissa varainkeruussa? No mä sanoisin, että sitten kun me ollaan siinä 700, niin sitten mä oon tyytyväinen ja ennen sitä, niin näähän on välillä vähän tämmöisiä digitaalisia projekteja, että sulla on joku iso sijoittaja, se joko tulee tai ei tule ja se vaikuttaa hyvin paljon siihen kokonaisuuteen. Ja sitten joissain tapauksissa, niin jos puhutaan uudesta maasta, niin se on tosi tärkeää, että sä saat jonkun tunnetun toimijan sijoittajaksi, koska se tavallaan heijastaa sitä uskoa myös muille. Eli nämä on niin kuin, se on jännä, mutta se on kiinni tämmöisistä asioista ja tämä vuosi varmaan pitkälti menee just sen tavallaan tavoitteen saavuttamiseksi, mutta mä on sitten vasta sanoisin sitten, kun se 700 on, niin sitten mä oon luottavainen, että se on siellä. Sitten Garantiassa. Garantian raportoidut, varmaan painotella sanan raportoidut, niin sijoitustuotot oli yllättävänkin alhaista ottaen huomioon, että tämä korkomarkkinahan on ollut ihan erinomainen loppuvuonna, samaten kuin osakemarkkinakin veti hyvin ja tämmöiselle korkovetoiselle sijoittajille. Monet korkopainotteiset salkut on tehnyt ihan erinomaisia tuottoja neljännelle kvartaalille. Teillä se raportoitu tuotto jäi hyvinkin
hyvinkin vaisuksi, niin avaatko tätä, koska se on ilmeisen paljon kirjanpidollisista asioista kyse, niin avaatko vähän, että mistä tämä johtuu? No, osa johtuu tietysti siitä, että kaikkihan ei kirjata tuloslaskelman kautta, eli osa Garantian salkusta menee niin sanottuun laajaan tulokseen. Se ei sitten näy siinä kirjanpidollisessa tuloksessa. Toki molempiin suuntiin vaikuttaa, ja silloin kun ne sijoitusinstrumentit, jotka kirjataan niin sanottuun laajan tulokseen, eli se näkyy vaan siellä omassa pääomassa, niin niiden kohdalla niin se realisoituu vain se tulos, jos ne myytäisi ne. Ja kuitenkin se salkku pitkälti on tämmöinen, englanniksi puhutaan buy and hold, eli ostetaan ne velkakirjat ja sitten ollaan niiden kanssa sinne maturiteettiin saakka, niin se mitä viime vuonna tapahtui 2022 siis, niin silloinhan kun se kirjattiin alas, niin sitten se, mistä sä kysyt aikaisemmin, tämä niin sanottu running yield, niin sehän kasvoi siellä. Se niin kuin dynamiikka tästä, niin se on välillä vaikea avata, mutta tämä on se niin kuin syy siihen, että se osittain ei näyttäytynyt niin vahvasti siinä raportoidussa tuloksessa sen sijoitussalkun menestys. Mutta eikö se kuitenkin, jos katsotaan isoa kuvaa, niin siis se salkun tuottopotentiaalihan on merkittävästi parempi kuin vaikka 2 vuotta sitten, koska korkotaso on ihan eri tasolla ja tavallaan se tikkaa joka päivä hyvää korkotuottoa sisään. Se on ja jos viime vuonna ei niinku realisoitunut vielä, jos ajatellaan, että vaikka ne meidän paperit, jos niissä olisi ollut vähän korkeampi korkospreadi kuin markkinoilla keskimäärin, niin se kuitenkin tavallaan se potentiaali on siellä edelleen. Sitten biohankkeisiin. Tämä on teidän strategian kannalta täysin keskiössä. Se CMDn iso uutinen loppuvuodesta oli se, että te alatte tehdä aktiivisemmin oman taseen sijoitustoimintaa näihin isohkoihin biohankkeisiin. Niin voitko muistuttaa, että millä aikataululla näitä biohankkeita sijoittajien olisi syytä odottaa ja ehkä muutenkin, että mitä sijoittajien olisi näistä biohankkeista syytä odottaa? Me ollaan aikaisemmin puhuttu, että se fintoili saattaisi olla ihan niin kuin hyvä proksi siitä, minkä näköistä kamaa sieltä voisi olla, ja minkä näköisiä sijoituksia siis voisi olla tulossa. Niin. Joo, biolähtökohtaisestihan ne on aika isoja hankkeita sellaisenaan. No se, mitä voi meiltä odottaa, on se, että ehkä tämä vuosi vielä valmistellaan sitä ja sitten ensi vuonna saattaa hyvinkin tapahtua jotain, mutta kyllä se niin kuin lähtee, idea tietysti meidän kannalta on se, että nehän voi olla niin, että ne on joko niin kuin suoria sijoituksia tai kanssasijoituksia, että se voi olla, että me jonkun kumppanin kanssa sitten tehdään näitä, mutta missä meillä on merkittävä omistus. Ja mä sanoisin, että se mikä on tosi tärkeää on se, että meillä on jotain lisäarvoa, mitä me voidaan tuoda siihen palettiin. Että se ei ole pelkästään raha. Että jos se on vain raha, niin me ollaan väärä kumppani, vaan meidän niin kuin kyky ensinnäkin yhdistää pääomia osaamista, niin se on edelleenkin keskiössä tässä meidän toiminnassa. Ja se osaaminen siinä, meidän pitää niin ymmärtää, mitä me tehdään, ja meidän pitää olla siinä mielessä ymmärrys siitä, että mikä se meidän lisäarvo on, ja sitä kautta niin kuin ehkä sitä pitäisi niin kuin tarkastella. Eli ne kyvykkyydet on meille kyllä todella tärkeitä. Niin, eli tavallaan odotusten hallinnan kannalta, kun mietitään, niin kuin sanoit tosiaan, että todennäköisempää on, että ensi vuonna tapahtuu. Tämä vuosi menee todennäköisemmin valmisteluissa ennemminkin. Kyllä se näin lähtökohtaisesti on, joo. Yes. Joo. No sitten kiinteistöt, tämä teidän pienin segmentti näistä. Siinä tiedetään, että on ollut haasteita sekä markkinasta että omasta takaa. Nyt on uusi vetäjä ollut kuukauden päivät talossa. Sanoittekin, että strategiaa työstetään kovaa vauhtia ilmeisesti toimistolla. Miten milloin on valmista? Milloin saadaan strategia ulos? Totta kai sijoittajia kiinnostaa, että milloin saadaan askelmerkkejä siihen, miten sitä liiketoimintaa lähdetään kääntämään sitä nykyisestä aika hankalastakin tilanteesta. Joo. No siinä on niin kuin 2 semmoista tärkeää asiaa. Yksi on tuo markkina. Tietysti sehän on kaikille sama. Ja sitten toinen on tietysti se, että palataan tässä siihen lisäarvoon, että millä tavalla se meidän tiimi pystyy tässä niin kuin markkinassa sit luomaan sitä liiketoimintaa, ja se on tämän strategian ytimessä, että miten me sitä liiketoimintaa luodaan. Ehkä voi olla hiukan opportunistisempi sen suhteen nyt, koska toi markkinas on niin kuin iso murros meneillään, mutta kyllä se meidän viesti on se, että tämä normalisoituu joku päivä, ja niin kauan kuin meillä on niin kuin kyvykäs tiimi ja kova tahto tehdä sitä niin kuin laadullisesti hyvin, niin meillä on ihan hyvä mahis pärjätä siinä. Mutta mitään ei tapahdu päivässä tässä.
No sitten se raportin suurin yllätys ainakin itselle, ja mä luulen, että monille sijoittajille oli osinkopäätös. Mä tiedän, että tämä on vähän epäkiitollinen rooli varmaan kommentoida, koska sinä et ollut sitä päättävässä, mutta sinä saat kuitenkin sitä sijoittajille kommentoida. Mulla on sympatiat sulle, kun ei vihdoinkin pidit vähän matalamman osinko-odotuksen, nyt me yllätettiin. Kyllä, nyt ei ole, mutta koska hallitus ei ollut käytettävissä tähän vastaamaan, niin sinä saat vastata hallituksen puolesta. Niin mitä tästä osingosta pitää ajatella? Te jaatte sen 50 senttiä perusosinkoa ja 50 senttiä sitten lisäosinkoa. Kun pääomamarkkinalla se 3 kuukautta sitten se viesti kuitenkin oli se, että jatkossa lisäosingot olisi vähän niin kuin jaettu ja fokus on siinä oman taseen pääoman allokoinnissa näissä isoissa biohankkeissa. Ja nyt tämä ainakin itselle on kohtuullisen ristiriitainen viesti, niin mitäs tästä pitäisi sijoittajan ajatella? No se viesti on edelleen sama, että me jaetaan vähintään puolet meidän nettotuloksesta vuosittain osinkona. Ja tosiaan nyt tämä ylimääräinen osinko, niin tämä oli sitten se viimeinen, mikä liittyy tuohon varainhoidon myyntiin. Eli se, mitä pitää miettiä, on, että jatkossa todellakin pyritään jakamaan vähintään puolet tuosta nettotuloksesta. Ja toki, jos me ei löydetä sijoitettavaa, niin sitten me varmasti, sehän on ihan rationaalistakin, että sulla on se pääomahuolto on niin kuin järkevää. Mutta kyllä me nähdään, että tuossa on semmoisia aiheita, mihin me voitaisiin sijoittaa. Sitten taas toisaalta, niin kyllä me sen kassavirran kautta tarkastellaan tätä, että miten me kuvitellaan, että tässä tulee rahaa sisään ja menee ulos, niin sitä kautta niin tämä ei niin kuin millään tavalla ole ristiriidassa sen kanssa, mitä me silloin sanottiin. Että se nyt on vaan tällä kertaa näin, että se pääsi yllättämään. Ja ilmeisesti tuossa tärkeä painottaa sitä sanaa, että viimeinen osa tätä varainhoidon myynnistä tulleita pääomia. Tämä selkeästi linkitettiin siihen, kun se kuitenkin. Juuri näin. Yes. No sitten, katsotaan vuoteen 2024. Te ette tuttuun tyyliin anna ohjeistusta, mikä tässä liiketoiminnassa toki olisi suhteellisen hankalaa, mutta mitkä on ne teidän keskeiset fokusalueet tälle vuodelle, missä onnistuessani Taaleri on sitten arvokkaampi yhtiö vuoden päästä, kun ollaan samassa paikassa tässä? Joo, no liiketoimintavetoisesti, niin uusiutuvassa energiassa on se SolarWind 3 varainkeruu. Toki tärkeä on myös tämä tuulirahastojen exitit, eli 2. ja 3. menestyksekäs exitti. Bioliiketoiminnassa niin selkeästi se, että me löydetään hyviä sijoituksia siihen bio-ykkösrahastoon, siellä on kapasiteettia jäljellä. Sitten edistetään niitä aiheita, millä me toivon mukaan sitten niin kuin pystytään kertomaan jossain vaiheessa ja niiden edistymisestä ja mitä se tarkoittaa. Ja kiinteistöliiketoiminnassa, niin siinä tosiaankin strategia on niin kuin yksi ja sitten toinen on, että me saadaan sitä liiketoimintaa aikaiseksi. Ja sitten Garantiassa, sielläkin on uusia ideoita, uusia aiheita ja ainakin minä itse toivon, että me päästään niitä eksekutoimaan, koska Garantia on ollut menestystarina, todellinen menestystarina siitä saakka, kun se on tullut Taalerille, mutta siinä on todella kiinnostavia aiheita, mitä edistämällä niin me voidaan saada uutta kasvua sinne. Just näin. Eli tietyllä uusiutuvassa energiassa se on sitä nykyisen projektin loppuun saattamista ja sitä muissa se on osittain myös semmoista kasvupohjan rakentamista sitä seuraavaa strategiakauden hyppyä varten tietyllä tavalla. On. Ja sitten kaiken keskiössä on niin kuin henkilökunta, että ne on innostuneita ja ne kokee tämän niin kuin merkitykselliseksi tämän työn ja heillä on edelleenkin niin kuin halu ja tahto edistää näitä asioita. Että ilman sitä se ei ole mahdollista. Että nämä on aika mittavia projekteja, mitä me tuossa, se ehkä ulospäin aina näy, mutta onhan jo tuommoisen tuulipuiston niin kuin koko se prosessi siitä, kun sä hanke kehität siihen, että se oikeasti pyörii, niin se on niin kuin fantastisen upea niin kuin polku, mutta niitä tehdään joka päivä. Kyllä, eli paljon on pöydällä tälle vuodelle. Yes. Kiitos Petteri haastattelusta. Kiitos.